Se olisi humpuukia. Ja jakso 3. Mehän olemme aika lailla digiä, niin otetaan härkää sarvista tässä 3. mittelössä. 3. erä. Ja kuka pelkää printtiä? Tässä jaksossa siis pohditaan painetun printtitekemisen roolia tänä hektisenä digiaikana. Oletko, Henni, valmis tähän vuoristorataan? Todellakin. Aina valmis. Mistä tuli idea? Me puhuttiin se, että meillä oli työnimenä tälle jaksolle printti on kuollut, kauan eläköön printti, mutta me vaihdettiin se tuohon, että kuka pelkää printtiä. Niin se, että niin kauan kuin minä muistan ja olen markkinointia tehnyt, on hoettu sitä, että maailma digitalisoituu, yhteiskunta digitalisoituu, kaikki digitalisoituu, niin onko printillä sijaa markkinoinnissa vai onko se tosiaankin muuttumassa vai humpuukiksi? No kyllä printille on tilaa markkinoinnissa, totta kai. Tietenkin on. No, mutta mutta tästä keskustellaan hirveästi. Ja kyllä mä oon nähnyt monta sellaista suurta julistajaa, että ei kannata, että se vanhenee käsiin verrattuna sitten siihen, että teet someen tai nettisivulle blogia. Mutta kyllä mä tiedän, minua on ainakin hivellyt se, että jo muutama digitoimisto, jotka ovat itse tehneet oman kirjan, niin ovat lähettäneet sen minulle painettuna. Ei PDF-linkkiä, vaan minua odotti kampissa, että Joonas, sulle on täällä tällainen paksumpi kirjekuori, että mitä oot tilannut? Mä ajattelin, että en mä tiedä, mitä mä oon tilannut, mutta siellä oli painettu kirja digimarkkinoinnista ja se on mulla oikein hyllyssä. Mahtavaa. Kyllä. Mutta hei, ennen kuin mennään varsinaiseen aiheeseen, niin mulla on sulle kysymys. Ei! On. Olisitko mieluummin maailman nopein mustesuihkutulostin, mutta sinun pitää odottaa viikko mustepatruunoiden saapumista? Vai maailman hitain, mutta loputtomasti mustetta sylkevä lasertulosti? Anteeksi, mä arvasin naartaa. Oikein painoalan kauhua. Maailman nopein mustesuihku tulosti, mutta pitäisi aina odottaa patruunoilta viikko. Tai niin, että hitain, mutta koko ajan infinity mustesäili. No niin, kumpi? No jos pitäisi näistä valita, ja tämä lähtee siitä hypoteesista, että se maailman hitain niin tulostaa kuitenkin nopeammin kuin 1 viikossa. Aivan, minä nyt tällaista oikopolkua teen itselleni, niin ennemmin minä olisin se maailman hitain, mutta että se olisi käytettävissä, koska tulostaessa mikään ei ole niin ärsyttävää kuin se, että keltainen väri on loppu ja mun pitäisi aivan vaan joku mustavalkoinen teksti saada koneesta pihalle. Oi että. Mutta ei tämä ole helppoa sinullekaan. Oletko valmiina kysymykseen? Joo. Jos voisit tulostaa vain yhtä asiaa koko loppuelämäsi. Tietää heti, että nyt menee moporotkoon. Valitsisitko loputtoman määrän väärennettyjä seteleitä, mutta kukaan ei usko niiden olevan aitoja, vai maailman parhaiten suunniteltuja meemejä, joista et voisi koskaan ottaa itsellesi kredittiä? Ihan hirveä kyssäri. Eikö? Apua, ootan nyt. No mitä mä tekisin niillä rahoilla, jos niinku... Niin, mä liimaisin niitä, tekisin tapettia niistä. No mutta mitä sä teet niillä meemeillä? No niille voi sentään nauraa, mutta väärännetty raha vaan pistää itkettämään, niin kyllä mä otan ne meemit. Meemi on valinta. Kauan eläköön printti. No hei, nyt kun me puhutaan tästä printistä, niin mitä se printti oikein tarkoittaa? Mikä on printtiä, Joonas? Määrittele mulle printti. Määrittele mulle printti. Siis, voi herran jumala, kaikki sellainen, vaikka nyt puhutaan tästä mainonnan konseptista, niin kaikki sellainen painettu,
valmistettu materiaali, esimerkiksi nyt rollapit, messuseinät, tällaiset niin kuin pakkaukset, pussit, fyysistä, pysyvää materiaalia. Että esimerkiksi se, että on tällainen mainostaulu, mainoslakana, niin se on printtiä, mutta jos sen saman materiaalin siirtää LED-taululle, niin ei se silloin ole enää printtiä, vaikka se tapa esittää asia on molemmissa sama. Mutta tämä on minun linjaukseni asiaan, että printtiä on se, että se on tulostettu, se on fyysinen tuote, johon voidaan palata uudestaan ja uudestaan. Kun siellä mediaserverillä käydään LED-taululla tekemässä muutoksia, niin sieltä voi hävitä se sinun mainoksesi pois ja kukaan ei enää tiedä, mutta jossakin vaiheessa mainoshyllyjen inventaarion yhteydessä se kyllä löytyy sitten se mainoslakana taas muistojen boulevardille. Itsehän tykkään printistä ihan valtavan paljon ja käytän sitä työssäni ja jokaisella urapolkuni varrella kyllä on käyttänyt. Ja mä oon tosi visuaalinen. Mä tykkään suunnitella aina kaikkea ja PR-tuotteita, messuseiniä, pöytäliinoja, pakkauksia. Tiedätkö, kaikkea, mikä on niin kuin kaunista ja ihanaa ja kaikki flyerit ja sisällöt. Tiedätkö, sit kun sä saat sen flyerin ja se on hyvin suunniteltu ja tiedätkö, se hivelee silmää, kaikki on niin kuin sillain näin. Kuten näet, kun mä heiluttelen tässä. Kuten me kaikki näemme, kun sä heiluttelet käsiä niin kuin Serranon perheessä. niin se on kyllä ihanaa. Kyllä mä tykkään printistä. Mutta eikö sä saa samoja kiksejä, kun sä näet niin kuin hyvin suunnitellun nettisivun layoutin tai ländärin? Onko siinä sama juttu? No on. Joo, totta kai on. Mutta kyllä niin kuin printissä on se oma painoarvonsa. Paino. Ja sitten kun sä saat sen jonkun kauniisti tehdyn esitteen käteen, missä on käytetty vaikka jotain erikoistekniikkaa tai muuta, niin kyllähän siitä tulee ihan eri fiilis, kun sä voit koskea siihen. Koskin myös tähän mikkiin. Koskea siihen ja tiedätkö niin kuin selailla ja katsoa ja muuta, niin kyllä siitä jää ehkä semmoinen tunne jälki myöskin. Sun pitää olla nyt hirveän tarkka näiden valittujen sanojen kanssa, mitä käyttää. No oikeasti, kyllähän siinä on, täytyy diginä itse sanoa kanssa, että se tunne siitä fyysisestä paperista. Ja kyllä mä niin kuin sellainen nihilisti olen siinä kohdassa, että kun tulee esitteet, jos se on oikein ohutta paperia. Juu. Ja nostat katseesi ja peilaat sitä valoa vasten ja näet toiselta puolelta tekstin läpi, niin vähän tuntuu, että onko nyt oikaistu, että miksi näin halpaa materiaalia on pitänyt käyttää. Ellei siinä ole joku syy, että se on sellaista bulkkijakotavaraa, mutta minusta on tullut ainakin niin vaativaa siinä, että mitä mä odotan printiltä. Sen pitää olla hirveän spesiaalia ja se pitää olla vain minulle tarkoitettua printtiä. Some ja digi on niin, että sillä huudetaan massoja, vaikka siellä olisi niin kuin personointia käytetty uutiskirjeessä, niin silti. Mutta appa jee, kun se tulee, olkoonkin nyt vaikka Suomen Kuvalehden postissa tuleva mainos, jossa on niin, että Joonas, tässä on sinulle huipputarjous, niin kyllä siihen katse vaan kiinnittyy. No miten sitten, jos miettii jotakin tosi vahvaa brändiä, jolla on tosi hyvää digitekemistä, kotisivut mintissä, somepostaukset aina priimaa, tosi koukuttavaa ja muuta, ja sitten sä näet sen livenä sen niiden printtimatskun, joka ei olekaan yhtä laadukasta, niin miten sun silmissä se brändi näyttäytyy? Brändi ottaa osumaa, koska se on yksi osa sitä brändiä, se painettu visuaalinen ilme. Että vaikka siellä olisi aivan mielettömän hienoja 3D-mallinnuksia tehty brändivideo ja siellä olisi vaikka Suomen eturivin näyttelijät sitten möreällä äänellä kertomassa, että kuinka tämän firman tuotteet. Ja jos sitten on niin, että se printti on sitä, että se on tulostettu toimiston sillä takkuavalla lasertulostimella ja siellä näkyy kaikenlaista raitaa, niin kyllä ottaa brändi osumaa. Tiesitkö muuten, että tulosti haistaa pelon? Haistaako? Joo. Aina kun yrität tulostaa viime hetkellä jotakin, vaikka itselle siis jotain muistiinpanoja tai mitä nyt, menisin sanoa junalippuja, mutta ei kai nyt kukaan junalippuja tulosta. niin se tulostin kyllä on sillä, että ei hitto, että Hennillä on kiire.
sillä on 32 sekuntia aikaa, niin mä tulostan tätä 3 minuuttia. Joo, se on totta. Mä oon sijoittanut tulostimen eri huoneeseen, missä mä itse oon, että se ei välttämättä haista sitä mun ahdistusta. Tämä on tällainen kans niin kuin humpuuki ja knoppitieto, että älä oleskele samassa huoneessa tulostimen kanssa, koska se oppii sinun käytöstavat ja hädän hetkellä ei koskaan ole yhteistyökykyinen. Mutta hei, tämä jaksohan on samalla myös ihmiskoe. Mitä Joonas meillä on nyt suunnitelmissa? Tämä jakso ilmestyy tosiaan podcastina, mutta me kokeilemme mainostaa sitä painettuna. Printtimainoksen. Ai kamala. Tämän mä ajattelin, että kun me tehdään podcastia, että tähän ei saada sotkettua millään lailla printtiä mukaan. Niin vaan. Niin vaan kuule. Kyllä. Autolla ajaessa tuli tämä idea mieleen ja sitten laitoinkin sulle, että pitäisikö kuitenkin. Ostetaanko lehdestä pieni paikka ja katsotaan, että valuuko printistä väkeä meidän. Ja minä olin ensimmäisenä reaktiona, että humpuukia. Tällaiseen ei lähdetä mukaan, mutta se, että ihmiskokeeseen vetoaminen on aina se, että houkuttelee autiosta sellaiset alkukantaiset puolet esiin, että okei, tehdään printtimainos, mutta käytetään siinä QR-koodia, jota televisiossakin laitetaan nykyään siihen ruudun reunaan, että voit tästä lukea lisää tietoa, niin kokeillaan laittaa se QR-koodi siihen printtimainokseen. Ja vielä lisätään sitä, että otetaan siihen QR-koodin taakse seuranta, koska mehän olemme markkinoinnin nörttejä, jotka tykkää datan mittaamisesta. Meillä on sivulla esimerkiksi Google Analytics GA4. Niin se, että me käytetään sellaista UTM-tagia, joka siis tarkoittaa lisätiedon lisäämistä siihen varsinaiseen URLiin. Eli kun tiedätte, että kun surffailette netissä ja näkyy, että on osoite ja sitten siellä on kysymysmerkki ja sen perässä on kaikenlaisia autoja merkkiä, niin aika varmasti se on tätä UTM-seurantaa. Niin kokeillaan. Katsotaan, Henni. Minä haastan sinut ja kaikki kuulijat, että kuinka paljon me saadaan liikennettä, jos me laitetaan printtiin mainos siitä, että me puhutaan meidän podcastissa painetusta sanasta. Jännittävää. Ja nyt kun me tiedetään se jakelumäärä, niin on mielenkiintoista myös katsoa, että kuinka moni sitten sieltä eksyy meidän ländärille. Kyllä, ja kuinka moni siitä ohjautuu kuuntelemaan jaksoa Spotifyssa, YouTubessa tai Apple-podcastissa. Jännittävää. Mutta se selviää. Ja sinä kuuntelija, joka olet tullut QR-koodin kautta, kiitos. Sinun takiasi me teemme tätä sisältöä. Oi hyvänen. Leikkaa mainos talteen. Kehystä se. Palaa siihen uudelleen ja uudelleen, koska me pystymme sitäkin seuraamaan. Mutta tosiaan, kun niin kuin tuossa alussa puhuttiin, niin kauan kun minä olen tehnyt markkinointia, on hoettu sitä, että printti on kuoleva tapa viestiä ihmisille. Mitenkä sun mielestä printti on muuttunut tässä, kun puhutaan digitaalisesta tekemisestä, niin miten se on viimeisten, sanotaan nyt vaikka 10 vuoden aikana muuttunut? No tietysti teknologia kehittyy koko ajan, jotenka ne printtituotteet on myös erilaisia ja saa monenlaista niin kuin tehostetta sinne ja on kaikkea innovaatioita sun muita, että ei se ole niin kuin pelkästään sitä painettua flyeria tai käyntikorttia niin vain. Että tietysti kun toi digimaailma kehittyy, niin sen printin on kehityttävä siinä rinnalla. Ja tietystihan olisi maailman parasta, että se digi ja printti menisi myöskin käsi kädessä. Tiedätkö, että ne tukee toisiaan, se tekeminen. Vähän niin kuin myynti ja markkinointi, että pitäisi olla sellaista vuoropuhelua sen digin ja printin välillä. Meikö mä roskiin? Ei, nyt oli hurjaa yhteenvetämistä. Myynti ja markkinointi, digi ja printti, oikein niin kuin taisteluparit niin haastavat nyt toisiaan tässä jaksossa. Missä onko sulla jotakin esimerkkiä sanoa? Mihin printti elää ja voi hyvin?
No kyllä mä käytän itse paljon printtiä. Että kyllä meillä on kaikki esitteet ja flyerit ja kivat messuseinät ja muut. Että kyllähän sä saat luotua mielikuvia sillä hyvin tehdyllä printillä. Ja että sä niinku, tietysti sitä pitää ajatella, että mitä sä haluat viestiä sillä. Että että se nyt on ihan sama, että mitä sä, tai siis, että jos sä nyt pistät sinne vaan jotain ja että no niin, nyt mulla on printtiä, niin ei se niinku tee autuaksi. Ei se välttämättä niinku auta millään lailla, vaan kyllä pitää olla aina joku ajatus siellä taustalla. Mutta kyllä me ainakin tarvitaan paljon sitä printtiä, että me näytään myöskin sitten ihan livenä fyysisesti jossakin messuilla tai muualla. Ja kyllä mä oon ihastunut rollappeihin. Nehän menee oikeasti säilytettäessä pieneen tilaan, rullautuu sinne rungon sisälle ja sitten kun niitä 2-metrisiä möhkäleitä tarvitaan, niin hiiop. Ja ne on oikeasti katseen vangitsijoita, jos ne on tehty hyvin. Kyllä. Ja tunnistat sen brändin siitä, että hei, mä oon käynyt teidän nettisivulla, täällä on samat fontit, samat värit. Niin se, että se tukee sitä firman tai mitä brändiä nyt tässä halutaan käyttää, niin että se on tunnistettava. Ja kyllä mä uskoisin ja sanoisin, että se lisää taas sen brändin uskottavuutta siinä, että sillä on tällaisia fyysisiä tuotteita, mihinkä pystyy sitten katseensa kohdistamaan muuallakin kuin Instagramin feedissä. Kyllä. Ja sitten miettii vaikka rollappia, niin joo, siinä on se painettu rollappi, mutta että miten sä voit vielä sitä rollappia tavallaan tuoda siinä esille siinä pisteellä tai tilaisuudessa tai missä vaan, niin nythän on kaiken maailman rollappivalot ja muut, että totta kai sitten vielä niin kuin korostaa ja tehostaa sitä printtiä, mikä siinä on. Miten sä listaisit printin vahvuudeksi? Digipuolella hoetaan sitä, että kuinka se on nopeaa, sitä pystytään muokkaamaan. Me ollaan puhuttu jossakin jaksossa siitä, että jos tulee kirjoitusvirheitä, niin ShowNote käydään muokkaamassa tai poistamassa se päivitys ja väitetään kivenkovaa, että ei siinä mitään kirjoitusvirheitä ollut, mutta appa jee, kun sä laitat messuseinähän tai isoon banderolliin kirjoitusvirheen, niin siellä se pysyy. Mutta mikä on printin hyöty? No kyllähän se jää sille ihmiselle niin kuin käteen ja mahdollisesti siirtyy sinne työpöydälle tai muuta, että se muistuttaa sitten jälkikäteenkin vielä sitä ihmistä. Mutta sitten miettii jotain digiä, niin sehän on valtavan nopeatemposta ja niin kuin just tuommoista massaviestintää, mutta että jos sä saat jonkun oman personoidun jutun, joka on laadukas ja kiva ja mitä sä hyödynnät sitten arjessa paljon, niin ehkä mä sanoisin, että semmoinen niin kuin pysyvyys, onko se oikea sana? On kyllä mä jää voisin. niin kuin mieleen. Ja pysyvyys, mutta myös jollakin lailla se konkretia. Niin, että kyllä. se brändi muuttuu fyysisesti hypisteltäväksi. Ja siinä nimenomaan liittyy se, mistä puhuin tuossa, että jos se on hirveän ohutta paperia, niin mä oon aina, että ei tämä ole oikea asia. Että kartonkipaksuus on se minimi, että asia on virallista. Onko sulla jotakin kokemuksia printin ja digin yhteensovittamisesta tai yhdistämisestä, yhdessä hyödyntämisestä? No kyllä nuo QR-koodit on sellaisia. Sehän on kans niin kuin jännä, että se on vanha tekniikka. Ei kookki. On. Onko se noussut nyt taas niin kuin? Kyllä se on noussut, mutta siinä on oikeasti syynä se, että niin kun puhelimien kameroiden tarkkuus on parantunut niin paljon, että se QR-koodin lukeminen on huomattavasti helpompaa kuin niillä entisaikojen perunakamerapuhelimilla, millä justiin, että 2 pikseliä oli vierekkäin ja toinen oli musta pikseli ja toinen valkoinen pikseli ja piti tietää, että tämä oli nyt erinomainen keikkakuva, mikä on otettu ja siitä ei niin kuin jälkeenpäin kukaan tiedä, että mitä on tapahtunut. Niin se, että QR-koodin lukeminen, mutta että nimenomaan se, että sitä pitäisi pystyä seuraamaan sitä liikennettä, että kuinka paljon se printti sitten luo sitä trafiikkia, koska ollaan nyt kuitenkin rehellisiä. Printti ja digi on 2 hyvin erilaista maailmaa. Kyllä. Ja nythän me nähdään tästä meidän ihmiskokeesta justiin näitä tuloksia myös, että paljonko sitten QR-koodin kautta pomppailee. Ja me voimme näitä sitten raportoida vaikka meidän sosiaalisessa mediassa. En tiedä, teemmekö tästä oikein painettua tutkimuskirjasta, mutta ainakin meidän sosiaalisessa mediassa, ellei sitten jossakin jaksossa vielä palata näihin ihmiskokeen tuloksiin.
No mulla on ainakin tuosta printin ja digin yhdistämisestä yksi esimerkki. Lähetin uutiskirjeen. Mä taisin kertoakin tästä siinä ekassa jaksossa. No, en muista, mutta kuitenkin lähetin uutiskirjettä kohderyhmälle ja sanoin, että ollaan messuilla ja nähdään siellä. Ja sitten kun meillä oli se messupiste, ja se oli tietysti sen meidän uutiskirjeen ja muun brändin näköinen ja käytettiin samoja termejä ja logoja ja tiedätkö, niin kuin se brändin mukainen, niin kyllä mä niin kuin uskon, että ihmiset sen löytää sitten vielä helpommin sieltä kaikkien keskeltä, kun se on niin kuin jo tuttu sille niin, joo, kyllä, että hän on tottunut niihin väreihin, typografiaan ja tone of voiceen. Niin. Tällä lailla meidän kanssa kommunikoidaan. Just näin. Ja nytkin sitten oltiin messuilla, niin sinne tuli joku tyyppi ja sanoi, että hei, täällä se punapää on. Että kyllä niin kuin, tavallaan kaikki niin kuin jää, tai osa jutuista jää mieleen ja sitten löytää sieltä digistä sitten sinne. Mitä muuten ne oli joskus 100 vuotta sitten, kun oli niitä postin mukana, tuli niitä esitteitä, missä sai raaputtaa sitä paperin pintaa. Se oli joku haju. Mitä ne oli? Joo, hajuvesiä sai nuuskutella niistä. Tai ne oli semmoisia, että niitä hinkattiin johonkin ranteeseen. Semmoisia niin kuin pyöreitä palleroita ja siinä lehdessä. Ja sitten hinkattiin ja tätä mä tilaan. Niin, mutta siis tuossa ei pysty diginä. Voi yrittää kuvailla hajua, mutta totta. Ja sitten just, eikö ollut niitä raaputettaviakin siis, että vähän niin kuin arvoissa on, mutta... Niin on. Mutta ennen ollut. Ja niitähän on kans diginä, mutta eihän se ole yhtään sama tunne raaputtaa jollakin kursorilla, no että saatko nyt 3 City Market mammuttia näkyviin, kun sulla on lappu, mistä sä omalla järsimälläs kynnellä yrität saada näkyviin niitä, niin onhan siinä aivan eri tunne siihen tekemiseen. Joo. Mutta millä nykyään raaputetaan jotakin tollasia, kun ei ole enää niinku käteistä? Sä sanoit, että kynnellä. Kynnellä, totta kai, mutta sitten sen alla on sellaista nöyhtää ja... Juustonaksuja ja arvan nöytä. Arvon nöystä. En pidä tiedä, millä raaputetaan. En mä ole hetkeen raaputtanut mitään. Veikkauksen arvakin on nykyään niin vaikea, että pitää todistaa, että ostatko varmasti itsellesi sen, niin en uskalla. Raaputan netissä, ettei mene nöyhtää kynnen alle. Digitaalisuus. Kyllä, pilasi arvot. No hei, mitä haasteita printti kohtaa digitaalisen kilpailun keskellä? Jos puhuttiin nyt noista niin kuin hyvistä jutuista, mutta mitä haasteita? Mun mielestä se on hidas. Se, että jos nyt niin kun tähän hetkeen pitäisi jotakin julistaa vaikka humpuukia brändin alta, niin se olisi kaikki somekanavat lyötää se nettisivu. Ja mun pitää nyt odottaa sitten se, että se taitetaan ensin se materiaali, lähetetään painoon, varmistetaan, että olihan se nyt kaikki leikkuuvarat ja muut huomioitu. Sitten siinä menee oma aikansa, kun se painetaan ja sitten se tulee joko niin, että käyn hakemassa sen painosta tai se tulee postin mukana ja siinä menee taas sitten oma aikansa. Niin tämä... Prosessi kestää ja minä olen niin hetken lapsi, että se on ahdistavaa. Toki sitten se, että kun näkee sen printin ja pääsee hypistelemään sitä, niin. Että kun sä avaat sen paketin, siinä on se tietty haju, se painotalon haju, mikä tulee sieltä paketista. Ja se on fläsäri siihen kultaiseen aikaan, kun jouluaattona avasi joululahjapaketteja, niin se, että pääsee jotakin tällaista, et sä digissä sellaista fiilistä saa. Että okei, nyt mä oon tehnyt IG-storin ja katsot sen läpi, että mä onnistun tekstittämään sen. Mutta se, että kun tulee esitteet painosta, niin ei kukaan markkinoija on niin, että se katsoo sen vaan siitä, että joo, siinä ne nyt on, ja nostaa sen hyllylle. Pikkusen pitää päästä hiplaamaan niitä. Se on ihan mahtava tunne. Siis mehän ollaan tehty historiikki ja se oli melkoinen projekti. Mutta sitten kun ne laatikot tuli ja ne historiikit oli niissä laatikoissa, niin kyllä se oli juhlahetki,
kun ne avattiin ne laatikot ja katsottiin niitä kirjoja ja selattiin läpi ja muuta. Siis se on ihan mahtava tunne. Joo. Siis ja mutta että nimenomaan siihen paketin tai tämän saapumiseen liittyy se, että pitää päästä hypistelemään sitä. Että ei kukaan ole niin sairas ihminen, että jos tulee ne painotuotteet, mitä sä oot tilannut, niin ei pikkuisen kokeilisi, että miltä se nyt tuntuu käteen tai miltä se näyttää, että vähän plaraa niitä sivuja. Mieti kuule, tuli mieleen tuosta historiikista ja sitten näistä hajuvesilehtisistä, mitä on tullut kotia postissa, niin mieti, jos siihen historiikkiin olisi laittanut sellaista vanhan historian havinan tuoksua, että hinkkaa tästä. Hinkkaa tästä ja haista. Haista historia. No mutta siis niin tuo on nyt se sellainen konkreettinen asia, että printti pystyy haastamaan digiä. Onhan näistä ollut puhetta, että se, että pystyttäisiin hajua luomaan. Ja esimerkiksi on jotakin sellaisia, että myymälöissä, että luodaan sellaista hajumaailmaa. Että se on oma juttunsa, että samalla lailla kun on myymälä radio, josta tulee joku musiikki, niin sitten olisi sellainen tuoksumaailma, mitä pystyy. Mutta että se, että se olisi printissä ja se olisi hirveän taas henkilökohtainen, mä mietin heti jotakin sellaista kauhutarinaa ja sitten pitää aina, että siellä on joku välisivu, mistä pitää hinkata sitä, että miltä siellä mökissä nyt haisee, kun on mörköä piilossa. Oi ei. No hei, miten sitten, jos nyt mietitään noita kaikkia lehtisiä ja historiikkeja ja muita ja hajujen yhdistämisiä siihen, mutta tämmöinen lisätty todellisuus. Mun lempilapsi on se, että nimenomaan, mutta se odottaa myös. Samalla lailla kuin QR-koodi on vanha tekniikka, joka on nyt vasta saanut sen toimivan järjestelmän, niin samalla lailla tämä lisätty todellisuus odottaa sitä omaa Nokia 330 puhelintansa, joka on niin helppokäyttöinen, helppo ottaa mukaan, se on edullinen ottaa käyttöön ja niin edelleen, koska ollaan nyt rehellisiä, niin tämä lisätty todellisuus tällä hetkellä on aika harvojen tosi HC-tyyppien käytössä, mutta se mahdollisuus siitä, että sä voisit messuesitteen antaa ihmiselle, että tässä, ja hän katsoo sitä kuvaa, josta sieltä sitten nousee tyyliin pohjakartta. Sinä olet nyt tässä ja tässä on se paikka, minne sinun pitää mennä. Ja se integroituisi esimerkiksi niihin älylaseihin, että jos haluat päästä nyt siihen paikkaan, niin lähdet talsimaan tuohon suuntaan. Niin kuin aivan uskomattomia mahdollisuuksia. Ja se olisi sitten nimenomaan se herkullisuus siinä, että sä saat jonkun fyysisen esitteen, joka avaa sinulle sen lisätyn todellisuuden maailman, niin minä vain odotan, että ne ei maksa enää niin kuin monia tuhansia euroja, vaan puhutaan muutaman satasen laitteesta, jolloin siitä tulee suuren kansan huvia. Sitä ootellessa. No on, tämä on myös se, että no tuo QR-koodi on mun mielestä siinä hyvä esimerkki, että tekniikka ja se infra on ollut olemassa tosi pitkään, mutta nyt on oikeasti vasta se hetki, kun tekniikka pystyy auttamaan siinä, että sitä voidaan oikeasti hyödyntää. Niin samalla lailla tuo lisätty todellisuus, kyllä niin kuin käsi ylös se, joka ei ole mitään Instagramin tai Snapchatin filtteriä käyttänyt missään yhteydessä. Sehän on nimenomaan se lisätty todellisuus, että mä napsauttaisin, mulla olisi älylasit päässä ja mä rullaisin niin kauan asetuksia, että mä näkisin niin, että Hennin pään päällä olisi kissa. Eikö sulla ollut siinä meidän yhdessä luennossa, mitä me piettiin kissapää? No siis juuri näin. Filterikissa. Joo, filterikissa. Mutta että se, että tässä niin, että se rakentuu siihen, että pitää olla Teams, sä katsot sitä sieltä Teamsin jakosysteemin läpi, mutta että se, että sinulla olisi älylasit päässä, jotka sitten näyttäisi sinun päälläsi nyt vaikka sen kissan, mutta myös se, että kun kuljet kadulla niin, että hei, meillä on nyt tällainen juttu täällä, että pistäydy myymälään. Tai se, että on ostoslista, että mitä pitää käydä nyt hakemassa kaupasta, niin se osaisi näyttää se älylasi sulle sen matkan, että hei, tästä hyllyvälistä, tältä hyllyltä sä löydät ne
grillijutut, jota yritin etsiä eilen, kun oli kuponkialennuksessa paikallisessa marketissa. No toi olisi mulle ihan täydellinen. Mähän siis vihaan kaupassa käyntiä. Se on mulle niinku... Mutta sen takia on keksitty verkkokauppa. Niin. Sepä se. No hei, milloinkaan printti on yllättänyt sut positiivisesti? Tuleeko mieleen jotakin sellaista, että wow, nyt oli kova? Siinä, kun siihen yhdistyy siihen printtiin se henkilökohtaisuus, niin ne on ne hetket. Niin typerältä kuin se kuulostaa se, että pystyyhän sitä digistä tekemään, että sitä, että yhdistetään se data siihen CRMään ja mitä on keskusteltu ja mikä on sun nimi ja missä yrityksessä olet töissä ja näin. Mutta että se ei säväytä samalla lailla kuin se, että tulee kutsu johonkin tapahtumaan, että hei Joonas, että me olemme puhuneet näistä asioista aiemmin ja nyt meillä on ilo kutsua sinut tällaiseen ja tällaiseen tapahtumaan. Ja se on aivan eri ajatus siinä, että on joku tapahtuma, jos sulle tulee sähköpostikutsu tai WhatsAppiin versus se, että se tulee kirjeessä ja se on paperilla. Niin se, että nyt on niin kuin tyyliin, että mirri kaulaa ja pitää kammata naamaa, että nyt ollaan niin kuin oikean asian edessä. Mulla oli yksi päivä kahvitunnilla kyllä tämmöinen ihana printtielämys. Oli lehdessä mainos, missä oli tämmöinen kodinkoneväline, eli siis kahvipannu, ja siinä tippui kahvia sinne pannuun, ja siinä oli joku teksti, että ääni on kaikkialla, niin kuin, että kuuletko sen. Tiedätkö, että oli sellainen kuva, että sä kuulit jo sen äänen, että aamukahvi lorisoo sinne pannuun, ja ihanaa aurinko paistaa ja kahvi höyryää, ja sellainen. Ja sitten oli QR-koodi, joka vei sitten sinne sivuille, mutta mun mielestä se oli jotenkin niin kuin, siis se oli niin nerokkaasti tehty ja se näytti niin kuin, tiedätkö, mä kuulin jo sen äänen ja... Sä kuulit lehtimainoksen. Mä kuulin lehtimainoksen. Mä kuulin printtiä. Kuulostaa humpuun. Mutta se oli hieno. Mä otin kuvan. Mä lähetin sen kuvan. Lähetit, kyllä. Ja samalla lailla minä lähdin nimenomaan se, että jos mietin vain, että jos tuossa kahvinkeittiössä olisi samanlainen tippalukko kuin omassa mokkamasterissa, sitä kaffia olisi joka tasolla, mitä vaan tuvasta löytyy. Oi että. No nyt olemme puhuneet hyvää ja kaunista, mutta mikä on myrkkyä printille? Mikä tappaa printti? Mikä voisi olla sellainen asia, mikä tappaa printin? No justiin toi, mistä sä sanoitkin jo, se nopeus. Se on varmasti sellainen ja nykyaikana meidän keskittymiskyvyt on -38. Oho, nyt oli tarkka luku. Eikö? Perustuu tutkittuun tietoon. Perustuu mun ikään. Oi. No joo, mutta se nopea tiedon tarve ja tietysti niin kuin ympäristöystävällisyys ja kaikki sellaiset vaikuttaa tosi paljon. Mutta tietysti sitten tuossa printissä on sekin, että pystyy tekemään pieniä painosmääriä ja just sitä personointia ja muuta, että kun sitä printtiä kuitenkin niin kuin tarvitaan, mutta että voisiko sitten sitä printin määrää ja käyttöä niin kuin miettiä aina vähän tarkemmin, ettei ainakaan käy niin, että menee valtavasti roskiin tai kierrätykseen tietysti mielellään sitä tavaraa, vaan niin kuin, että se printin jakelu olisi jotenkin fiksua. Aivan, eli se, että se ei riitä, että samalla lailla, että kun nähdään vaivaa siihen, että tehdään se somemainos ja mietitään se kohderyhmä ja mietitään se jakelu ja mietitään ne mainoseurat, niin samalla lailla, että se ei riitä, että sä saat sieltä painosta ne esitteet, vaan se, että sitten se alkaa se jakelun miettiminen. Mihin sä tarvit niitä? Paljonko sä tarvit niitä? Mitä vuoden aikana tapahtuu? Missä sä käytät niitä? Ja näin. Mä oon nyt itse ruvennut tilaa vähän pienempiä eriä, mutta niin, että ne sitten aina kuluisi kaikki pois. Joo, että niin kyllä, että ne ei olisi paperikeräykset. Niin, varastot ei ole täynnä. Mutta sitten tietysti siinä tulee se kustannuskysymys. Mutta sitten jos miettii sitä kustannusta ja sitten sitä ekologisuutta, niin se on semmoista pohdintaa tietysti aina, että niin kuin, mitkä on ne arvot ja omat ajatukset aiheesta. No kun tuossa sanot, että printti ja digi, myyjä ja markkinointi, niin
kilpaileeko printtidigin kanssa? No ei, tai siis ei mun mielestä, tai ei saisi kilpailla, kun mun mielestä niidenkin pitäisi niin kuin ostopolullakin niin soljua mukavasti yhdessä. Ja niin kuin miettii vaikka brändiä, niin brändi tarvii kaikki tommoset osa-alueet, niin kuin printin ja digin ja kaikki, miltä se yritys näyttää tai miltä se historiikki tuoksuu tai muuta, että ei saisi kilpailla keskenään. No, mitä mieltä sä oot? Ei, siis minä näen myös, että sillä printillä on oma roolinsa, mutta minä koen sen niin päin, että se brändin luomisessa sillä on oma roolinsa, mutta että se digitaalinen, tai se riippuu oikeasti hirveän paljon siitä, että miten se sinun brändisi ostopolku sitten menee. Mikä se on se tuote tai palvelu, mitä sinä myyt, ja että onko se ostettavissa manuaalisesti vai digitaalisesti. Ja se, että totta kai se, että jos se vaatii sen fyysisen käynnin kaupassa, jos se vaatii sen, että pitää tosiaan lähteä johonkin, että se ei ole netissä tapahtuva, niin totta kai se tarvitsee sen tueksi sitä painettua juttua, muistuttamaan siitä olemassaolosta, koska samalla lailla kun se printti on fyysinen ja niin kuin sellainen, että se herättää jonkinlaisen kosketukseen liittyvän jutun, että sä pystyt hypistelemään sitä, niin samalla tavalla, jos se myymälässä oleva tuote tai palvelu on sellainen, että se vaatii sitä fyysistä asiointia, niin mun mielestä ne liittyy toisiinsa. Että jos se on hyvin digitaalinen se tekeminen, niin sitten riittää ehkä sellainen postikortti, käyntikorttityylinen juttu ja sitten messujutut, ettei tarvitse sitä hinnastoa erikseen painattaa paperilla, vaan ne löytyy sieltä nettisivulta ja ihmiset, niin se, että kun puhun hinnastosta, niin sehän tarkoittaa esimerkiksi monessa verkkokaupassa niin, että sinä näet sen tuotteen, tuotekuvan, tuotekuvauksen ja hinnan ja lisää ostoskoriin. Ettei ole sellaista Excel-taulukkoa, mistä rullaat, että mistä se nyt löytyy sitten tämä tuote. Joo, just noin, että niinku miettiä, mikä se tarve on, missä kohdassa mitäkäkin tarvitaan ja tarvitaanko niin paljon kaikkea. Ja, joo, oli hyvä. Ja nimenomaan se, että tarvitaanko paljon kaikkea, niin se, että keskittyy, että samalla lailla kun ollaan puhuttu siitä, että sosiaalisen median alustoja on satoja, miljoonia nyt ainakin erilaisia, niin se, että keskittyy niihin muutamaan ja tekee ne edes jollakin lailla siedettävästi, että pysyy nenäpinnalla, niin se, että ei niin, että tilataan kaikenlaiset kirjekuoret, kirjepohjat, käyntikorttia, sen saralaasta ja postikorttia ja näin, koska jos ei se ole osa sitä brändiä, niin ei sellaiseen kannata sitten aikaa ja rahaa sitoa kiinni. Niin joo, keksimällä keksiä, niin. Että mitä me nyt voitaisiin vielä. No just näin. No hei, mitenkä sitten tekoäly? Taas mä vedän tämän tekoäly. Mä aina kysyn sulta näitä tekoälyjuttuja. En mä tiedä, miksi sä kysyt aina multa tekoälyyn liittyviä asioista, mutta myös sen suunnittelun esimerkiksi se, että kyllähän nyt Canvan tai Adoben käyttäjät tai ihan vaan Microsoftin, mikä vaan palvelu tällä hetkellä, niin niissä on mukana se tekoäly. Ja se, että esimerkiksi se, että pystyy tekemään jotenkin, että kuvaile tekstillä, että mitä haluat tässä olla näkyvän ja painat enteriä, niin se luo sinulle kuvia, mitä ne voisi olla. Niin tämän yhdistäminen, koska sehän nopeuttaa sitä julkaisuprosessia huomattavasti. Ja nämä tekoälyt, kun ne lähtee oppimaan siitä, mikä on se yrityksen, että sen lisäksi, että on tämä tekoäly, joka on omanlaisensa kielimalli, niin sille opetetaan ne, että meidän yrityksessä fontit on tätä lajia, otsikoissa aina näin, meidän tone of voice, eli tapa puhua, on tällainen vapaa emme teitittele ja huumoria ja tällaista, että siellä on syötetty se kaikki, ja sitten kun tarvitaan niitä flyereita, tarvitaan rollappeja, niin se, että se suunnittelu nopeutuu huomattavasti. En usko, että aivan nyt justiin tulee sellaista, että voit vaan painaa, että
me halutaan nyt kolme erilaista rollappia messuille ja teet vapaasti. Ei, se on edelleen, että se tekoäly on siinä assistenttina, mutta ei ole sitä, että sulla on valkoinen vuotaa ja sä mietit, että mihkä sä nyt sen logon laitat tässä. Ja pitääkö tässä olla jotakin nyt ihmisiä vai pitääkö tässä olla joku miljöökuva vai mitenkä. Niin sitä painoprosessia tulee helpottamaan samalla tavalla, kun se on helpottanut sosiaalisessa mediassa tai digissä sitä sisällöntuotantoa, niin kyllä se helpottaa myös painopuolella. Kyllä, ja sitten näissä personoiduissa painotuotteissa myös Kyllä. Tekoäly on vahvasti apuna. Tekoäly, mutta myös sitten automaatio, että hei, tässä on nyt paikka etunimelle, tulosta tähän näin kaikki etunimet, mitä CRM:stä löytyy. No mutta yhteenveto. Mikä on Hennin viikon printtivinkki? No kyllä mä lähtisin sillä personoidulla matskulla liikkeelle ja just tuolla automaatiolla. Ehkä mä olisin nyt semmoinen. Se on sun printti. Siinä on niinku printtiä ja sitten siinä on kuitenkin sitä digiä ja automaatiota ja sitten mä annan toisenkin vinkin taas. No niin. Mä oon tämmönen rebel. Sulta lähtee aina hanskasta homma. Ja sitten se just, että tekee vaan sellaiset määrät sitä painomateriaalia, mitä niin kuin ennustaa, että tarvitsee. Ja kyllä mä voisin sanoa sen, että ennustaa mitä tarvitsee, niin pikkusen alakanttiin. Niin. Että sitä ei saa aina. Juuri tämä näin. Mutta se, että jos se loppuu, niin se on myös merkki siitä, että nyt on niin jotakin eksklusiivista tarjolla, kun nämä esittely loppu meiltä. Niin, just näin. Joo, joskus on miettinyt, mitä sitten jos ne loppuu kesken, niin se on hienoa. Joo, kyllä, koska se on myös mielikuva, että ne on niin haluttuja, että ne loppuu kesken. Mikä sun vinkki? Mulla on yksi vinkki, ja se on se, että tunni taas se aivan oman brändin ytimessä, että mikä se on se kohderyhmä. Miten he haluavat kuluttaa sitä tietoa, mistä he haluavat löytää sitä tietoa. Osalle se on aivan selkeä asia, että tarvitaan se, että se on kirjoitettuna ja painettuna se asia. Ja sen sijaan, että se call to action olisi jollekin lomakkeelle, niin on niitä ihmisiä, jotka haluaa puhelimessa esimerkiksi sen asian hoitaa. Niin se, että silloin siedetään se, että okei, meidän asiakkaista osa tarvitsee tämän palvelun, että se pitää tällä tavalla tuottaa, että he eivät lähde etsimään sitä hakukoneella jostakin palvelusta, vaan he haluaa katsoa, että okei, tässä se on minulla paperilla, tässä lukee se osoite ja tässä on se puhelinnumero, että voin olla yhteydessä. Niin se, että taas se, että tunnistetaan se oma asiakaskunta, koska siinä on myös mahdollisuus sössiä omaa tekemistänsä tai jättää kääntämättä sellainen sivu, jossa olisi mahdollista ottaa enemmän, että voisit laajentaa sitä omaa asiakassegmenttiä, jos sinä huomioit myös ne printin käyttäjät, jotka haluavat sen tiedon vain ja ainoastaan painettuna sanana. Kyllä. Alexander Stubb puhuu aina 3 pointista. Voisiko Hennikin puhua tänään 3 pointista? No todellakin. Eli tämän jakson top 3 jutut, mitä nyt ainakin... 3 pointtia. 3 pointtia. No aloita sä. Sano sä aika. Printti on uskottavuustekijä. Se, että on jotain fyysistä tässä digitaalisessa maailmassa, missä lätkäpelienkin laitamainokset pyörii niin, että siellä missä äsken näkyy joku toinen brändi, niin on aivan toinen mainos, kun räpäytät silmiä. Niin se pysyvyys tässä ajassa, missä kaikki tuntuu muuttuvan jatkuvasti, niin se sitoo niihin lapsuuden kesäisiin aamuihin. Joo, printti ei valu sormien välistä. Ei. No mulla on toinen. Tämä printti ja digin käsi kädessä kulkeminen tai että printti on osa sitä ostopolkua. Ja just mistä puhuttiin, että tietyissä kohdissa ja paikoissa ja ettei nyt kaikkeen tarvitse lähteä ja kaikkea tilailla sun muuta, mutta että semmoinen niin kuin kokonaisen brändin hallinta ehkä sanoisin. Joo, no tuosta nyt no niin, hups. No se voisi olla nimenomaan se, että se on se kokonaisuus. Sillä on oma roolinsa sillä printillä. Sellaisissakin digitaalisissa firmoissa, jotka tekevät pelkästään digiä, niin se, että jos haluaa olla uskottava, niin kyllä se vaatii vähintään sen rollapin siihen eteisaulaan.
Siinä voi olla se info-TV, jossa rullaa juttuja, mutta sitten jos tulee sähkökatko, niin se rollappi jää pönöttämään siihen, vaikka se näyttö siitä vierestä pimenisi. Aika hyvä, aika hyvä. Kyllä mä oon miettinyt, mun ovat 3 pointtia. Niin. Tämä jakso taisi olla nyt tässä. Laitetaanko kirjan kannet kiinni? Eiköhän nyt laiteta kirjan kannet kiinni. Ja kun kuulet tämän äänen, on aika kääntää sivua. Humbugia.